Eli nimenomaan lähdetään siitä liikkeelle, että tästä ei tehdä mitään pönötystä, eikä hurmoshenkistä, että nyt Seppo löysi Jeesuksen ja nyt Seppo on täällä, vaikka mä vakavasti suhtaudunkin näihin asioihin. Vaan lähdetään liikkeelle sillä tavalla, että kerrotaan, mitä se Suntion työ on. Kallion kirkolla Suntio Seppo Rokkonen, niin teillä on häät tulossa lapsenvahdin messujen ajaksi. Te haluatte nimenomaan Kallion kirkon pomppulinnan. No mä otan selville. Mä soittelen huomenessa. Kiitokset, hei. Kun puolisoni nukkui pois tuossa pari vuotta sitten, niin nyt voisi tehdä jotain muuta, koska työskentelin jo yli 30 vuotta kaupallisella alalla. Tavallaan ne sen hetkiset työt eivät tuntuneet niin tähdelliseltä enää Arin kuoleman jälkeen. Minulla oli lapsena Lego-palikka-addiktio, niin tästä tulee vähän sama fiilis kuin leikkisi Lego-palikoilla. Pääsisit joka ikisestä käsipyyhen automaattista rullalla. Käsipyyhe? Niin. Vessassa. Ai ja no ne täytyy vaihtaa. Eikö? Siis kankaat. Aha. Täältä nimittäin puuttuu nyt molemmat. Niin kato siinä. Tässä on paljon hyviä puolia, mutta sitten tässä pitää olla myös jalat maassa tässä työssä, että tässä ei voida koko ajan missään korkeakirkollisessa hurmoksessa tehdä näitä töitä. Et näissä kirkon töissä, niin näissä ei voi sitä kiirettä näyttää. Se pitää se rauhallisuus säilyttää sitten, vaikka olisi miten monta asiaa yhtä aikaa. Se silleen pysäytti mun elämän, koska jossain määrin oli aavistettavissa, että hän saattaa nukkua pois aiemmin, mutta sitten se on kyllä niin vaikea kysymys, että mä en näköjään vieläkään ole siitä silleen, että mä rupean heti puhumaan työjuttuja.
koska työkuviot muuttui niin oleellisesti kuitenkin. Ja sitten mä oon huomannut sen, että ei se yksinolokaan nyt niin vaikeeta ole, koska on tällainen hyvin tällainen sosiaalinen työ kuitenkin. Mutta sellainen, että kun me yhdessä oltiin tehty aina asioita, niin aluksi tuntui niin, että on niinku, tunsi itsensä puolikkaaksi, kun aina tehtiin asioita yhdessä. Et ehkä siinä on se oppimisen paikka, tehdä asioita ja tehdä päätöksiä yksin. Ja se varmaan, se on yksi hyvin suuri asia. Ei siitä yli koskaan pääse, mutta oppii elämään sen surun kanssa, ettei se haittaa, että se suru kulkee mukana. Kyllä siellä tuon puoleisessa ilmeisesti jotain saattaa olla ja ehkä siellä on paljonkin.